Strixin otteluennakossa haastattelussa tänään Teemu Nikkanen. Teemu, miltä joukkueen peli vaikuttaa tällä hetkellä? Tällä hetkellä se on ollut aika vaiherikasta vielä. Että, nyt varsinkin toi Artun loukkaantuminen vielä tuossa vähän vaikutti asiaan. Että, ulkopeli vähän muuttui, mutta siinä mielessä ihan hyvällä tiellä kumminkin ollaan. Että ollaan hyviä peliesityksiä saatu aikaiseksi tuolla ulkona ja sisällä. Että kyllä se pikkuhiljaa uomissaan on ja tästä on hyvä jatkaa. Olette pelanneet Tahkoa vastaan jo yhden ottelun. Mitä ottelusta voi ammentaa, että 3 pistettä jää Kouvolaan? No sanotaan näin, että meidän pitää pystyä olemaan kovia ulkopelissä. Että tiedetään, että Tahko kumminkin on kovalyöntinen porukka ja vaarallinen sitä kautta. Että uskoisin näin, että jos ei läpi päästetä, niin kyllä me tarvittaa juoksu lyödään. No, Tahko on varmasti lyöntipotentiaalinen joukkue 2 lyöjäjokerin avustuksella. Miten pidätte jokerit aisoissa? No sanotaan näin, että Aldolla on siinä iso vastuu, että pitää pystyä sekoittamaan lyöjävärissäreiden lyöntiä. Että totta kai siinä on näiden Nisun ja Koren lisäksi myös muita vaarallisia vasureita, että siellä on Ikone ja Patova myöskin, että niitäkään ei sovi unohtaa. Että tosiaan lyöntivoimaa joukkueella on, mutta katsotaan, iltahan se sitten näyttää. Että Mikä on lopputulos? No, sulla Teemu tänään 300. peli Superpesistä. Nähdäänkö sen kunniaksi jonkinlainen läpilyönti? Katsotaan, että se on, pitäisi hyvää keliä olla luvattuna. Että se on tapannut olemaan yleensä silleen, että kun kelit lämpee, niin mieskin lämpee. Niin. No, onko joku ottelu uraltasi jäänyt erityisesti mieleen? Sanotaan näin, että ehkä päällimmäisenä mielessä löytyy noi 3 kunnarin ottelut, että Sotkomoa vastaan, oliko vuosi 2016, että se on ainakin semmoinen ikimuistoinen ottelu, että silloin Sotkomoa vastaan tosiaan 3 kunnaria ja ensimmäisessä jaksossa, että se oli semmoinen mielenpainuva peli.